Se oli sunnuntai-iltaa, että iltapäivää tässä ja kello on kohta, se on vähän yli puoli kuusi. Keittelin kahvia ja otetaan se mun kahvikuppi täältä. Täältä otetaan sunnuntai-iltapäivä, iltakahvit tässä. Sitten mä kävin samalla kävin kaupassakin tossa ja sitten mä ajattelin, että mitä ruokaa mä voisin tehdä itselle viikoksi. Niin sitten mä tein tällaista herkkua. Riisiä ja kasvista ja sipulia ja sieniä. Tämmönen kasvispata systeemin tonne uuniin. Tein sitten tommosta herkkua. Mitä voi sitten viikolla syödä sitten. Erittäin loistavaa. Safkaa sitten. Joo, eli semmoista herkkua sieltä on tulossa. Ja sitten otetaan tätä jääkaapista testiin. Meillä olisi testissä. Tehdään nyt käsivaralla tää tämmönen. Tämmönen joulupukki suklaa, eli tämmönen Christmas joulupukki juttu. Tarjouksessa 50%, tarjouksella puoleen hintaan. Joo. Otetaan sakset ja ruvetaan sitten leikkaamaan sen paketti auki. Tähän olisi voinut käyttää kolmijalkaa, mutta mä en nyt sitä ruvennut ottamaan. Meneehän ihan näinkin tästä, kun saadaan paketti auki. Näin. Näin saatiin joulupukki pois sieltä. Sen näköinen joulupukki. Se sieltä kurkistelee. Maisetaan sitä sitten tästä sitten. Minkälaista on joulupukki. Aha, täällä on reikä täällä pohjassa. Ja toi kuuluisi, täällä takana kuuluisi olla tämmönen suoja. Maisetaan. Ihan ok suklaa, että joo, ihan suklaa on ihan ok, mitäs kahvin kanssa. Kahvin kanssa menee ihan ok, että suklaalemmalta siinä. Kyllä sille annetaan sitten 2/5 tälle suklaalle. Ja vielä kun tää oli puoleen hintaan, niin sitten se ihan 2/5. Joo, mä rupeen herkuttelemaan tässä ja näin sunnuntai-ilta jatkuu. Näihin kuviin ja näihin suklaa joulupukkitunnelmiin. Täältä.